Ykkönen. Häti polvelle, kun tuli avattu polvelle voimme. No. Hyökkää kimppuun. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Vak ja tervetuloa katsomaan videota. Sori jos mä näytän siltä, että mä oon just herännyt, mutta mä oon just herännyt. Nimittäin kello on 6.30 lauantaina aamulla. Milloin mä oon viimeksi herännyt tähän aikaan lauantaina? En edes muista. Ja kuulkaas, teidän Roni-poika on menossa kohti armeijaa. No okei, okay, tää nyt ihan armeijaa kuitenkaan on. Nimittäin, tässä parinkymmenen minuutin päästä mä oon menossa kohti Hälvälän ampumarataa, koska tää video on tehty yhteistyössä Nukurauhassa kokonaisturvallisuuden Suomi 100 juhlahankkeen kanssa, jonka tavoitteena on siis järjestää tämmöstä vapaaehtoista maanpuolustus- ja turvallisuustyökoulutusta. No joo, lähetään nyt menee, ettei varmaan kiinnosta katsoa, kun mä makailen tässä sängyssä. Mä laitoin vähän vaatetta päälle. Let's go. Saappaat puuluja. Makuupussi makuualusta. Makuupussi makuualusta. Sehän on sitä selvä. Yes. Kiitos. Sitten lähtee vaatteet vaihtoon. Nonni, tämmönen on mun outfit of the day. Hei herra jumala, siis kattokaa näitä kenkiä. Nää vois niinku tuhota jonkun ihmisen. Tässä on mun nukkumapaikka tänä yönä. Ja aamupalan kautta lähtee teoriaopinnot käyntiin. Tää on tosi ennen olla täällä tälleen, ei armeijassa, koska armeijassa ollaan niin tarkkoja ja virallisia. Mutta täällä ollaan vähän chillimmin, mutta mä en tiedä mikä se chilliyden raja täällä oikein on. Ja niin heti aamusta meillä lähti kurssi käyntiin. Paikalla oli noin parisenkymmentä henkilöä, joilla löytyy aika vahva armeijatausta jo ennestään. Nyt ollaan matkalla ensimmäiseen viestintäkoulutukseen. Ja mä oon varsinainen sotilasmunamies, kun mulla on tämmönen maailman pienin pipoli. Herra, tästä mulle verikierrä päässä. Tässä on entinen lentokenttä. Vähän kyllä perunapellon puolella tällä hetkellä. Passeen. Tähän vaiheeseen meidät oltiin laitettu vähän pienempiin ryhmiin ja ai että näin hesalaisena oli kiva kyllä päästä mettähiljaisuuteen, missä ilma on puhdasta. Me nyt tuolla analysaattorilla yritetään napata radiosignaaleja, vihollisten radiosignaaleja, ja löytää tää vihollinen laittamaan semmosia viivoja karttaa, mistä me sitten tunnistetaan sitä suuntaa, ja samaan aikaan täällä vaelletaan metsässä ja yritetään kehittää karttaa, että missä päin se vihollinen voisi olla. Ton verran mä oon tajunnut tähän mennessä. Täällä on vähän kuoppia kaivettu. Vihollisia ei näkyvissä. Nyt täällä lähettävillä pitäisi olla se vihollisen häirintälähetin. Se on jossain silmien korkeudella. Lopulta löydettiin tommonen sinappipullon näköinen pötkilö. Käytännössä pelkästään käyttäen tämmöstä radioaaltoanalysaattoria, vai mikä sen nimi koskaan nyt olikaan. Nyt on lounaan aika. Armeijan vlogi numero 1. Meillä oli tommonen kenttäoppitunti näistä armeijan räkäävää valua. Kenttäantenneista, mitä käytetään armeijassa ja nehän oli totta kai mulle ihan tuttuja, kun mä oon ite viestimies, mutta on ne kyllä jänniä, että joku lanka vaan heitetään puuhun ja laitetaan kiinni radioon ja yhtäkkiä sä voit lähteä viestiä tiettyyn suuntaan johonkin 10 kilsan päähän. Seuraavaksi tutustuttiin näihin armeijan perinteisiin viestintälaitteisiin ja Roni, kerroppas niiden nimet. Tässä meillä on Sanla ja tässä meillä on LV217M. Miehittäkää nakkisuoja! Kuitti. Meillä on mitään hätää, eikä kukaan käskynyt kiirettä, niin me mennään rauhallisesti. No olihan sitä nyt pakko päästä leikkimään vähän sotaakin. No saman tien niin kuin käännös ja laukaus. Sitten voidaan mennä jo maahan suojaa vähän tilanteen mukaan. Oikealta aloitan KK:lla tuli nyt. Noin, voi mennä heti polvelle, kun tuli avattu polvelle. Ottakaa pohti, totta kai sä heität sitten voi. Ilta hämärtyy, päivällisen aika. Ja sitten saunomaan. Käytiin porukalla heittämässä pienet löylyt ja sitten olikin tunti hiljaisuuteen. Huhhuh, olipahan ensimmäinen päivä.
tiivistettynä mä voin ainakin sanoa se, että mä oon todella puhki. Ei sen takia, että se oli jotenkin fyysistä, vaan sen takia, että mä oon nukkunut niin vähän. Ja täällä ollaan koko ajan tehty, menty kylmään ulos, lämpimään sisään, kylmään ulos, lämpimään sisään. Keho on vaan ihan sairaan väsynyt. Mä ensin melkein nukahtaa tonne viimeiselle oppitunnille, mikä meillä oli. Se tuntui jotenkin tosi oudolta, että me käytetään tommosia tosi vanhoja laitteita. Et kaikilla meillä on kännykkä taskus, millä pystyy lähettämään viestin paljon helpommin, mutta meidän pitää käyttää tommosia ihan niinku tuntuu muinaisilta välineiltä, mutta samaan aikaan ne on paljon turvallisempia kuin meidän kännykät. Vähän semmoista sotaharjoittelua semmoisilla airsoft-aseilla. Mä aloin jo hetkeksi miettiä, että saaks YouTubessa edes näyttää aseita, mutta jos ne on airsoft-aseita, niin kai silloin saa näyttää. Kyllä se on varmaan sama asia kuin vesipyssy. No okei, ei nyt ehkä ihan, mutta melkein. Tänään me niinku harjoiteltiin, että miten kaikki toimii, ja huomenna me päästään sitten käyttämään niitä silleen käytännössä. Vihollisia tulossa tuolta suunnasta. Ja sitä rataa. Huomenna vielä, siisti päivä. Nyt kuitenkin nukkumaan mun punkkaa. Mä nukuin täällä tuvassa viitisen tyypin kanssa ja onneksi kukaan ei kuorsannut niin lujaa, ettei pystynyt nukkuu. Mä muistan armeijassa meillä oli pari semmoista tyyppiä, jotka tyyli huus, kun ne nukkuu. Ja jos niitä ennen ei nukahtanut, niin sitten ei nukkunut ollenkaan koko ajan käytännössä. Mutta mentiin 10:00 nukkuu, herättiin 6:30 ja en ole tällä viikolla nukkunut paremmin, että makuupussissa ilman tyynää, mutta ties kuitenkin vaan, että tänä aamulla kun herää, niin ohjelma vaan jatkuu, eikä tarvi sen enempää miettiä mitään. Niin samaan aikaan se oli tosi rentouttavaa. En mä tiedä miksi. Aamulla käytiin nopeasti läpi, että mikä oli homman nimi, ja sitten lähti käytiin Action Day. Nyt meillä lähtee viestisuunnistus käyntiin, jossa kestää noin 5 tuntia. Meidän pitää löytää eri rasteja ja tehdä siellä juttuja, ne sitten pisteytetään. Ja kuka saa niitä pisteitä, saa jonkun palkinnon. Vähän epäilen, että mä tuun olemaan voittamassa joukkueessa. K273 tonne. Jonnekin tonne. Ja kettu liikkeelle. Kettu on siis meidän koodinimi, jos joku ei tajunnut. Partio havaitsee toimintaa suunnassa 2200. Ilmoittakaa havainto johtopaikalle salmalaitteella. Tankkihan siellä. Ei tässä mitään. Suurimmassa osassa rasteista meidän piti lähettää viesti johtoryhmälle, joka piti salata koodikielellä, ettei vihollinen ymmärtäisi, mitä sillä tarkoitetaan. K9 Oskar. Sain. Luistelee. Luistelee. Sain. 6388. 6382. Valmis. Soita puhelimella ja odota ohjeita. Mitäs mä nyt oikein soitan sinne? Nostan luuri. Kettu. Tonne pitää mennä. Siellä on kuulemma evästä. Nyt pitää laittaa suojalasit päähän. Ja sit palata takas tähän pisteelle. Sounds suspicious. Joo. Ties mitä pullakahvia siellä oikein on, kun suojalasit tarvii päähän, mutta safety first. No muuten aika nopeet. Ajoneuvo valtaa. Täällä on evästä. Missä prank? Eiköhän tää ole jotain myrkytetty sitten. Älkää luottako tuntemattomiin puhelimiin, mitä löydätte maasta. Kettu valmiina. Selvä, kettu. Jep, jep. 300 metriä kaapelia, vikakohtia X määrä. Meidän pitää laskea, kuinka niitä on ja seurata sitä sinne päätyy saakka, missä kouluttaja on. Ja suojalasit päässä. Vihollisia nähty vasemmalla puolella. Liikutaanko jonnekin? Ammutaan takaisin. Ei meillä ole kuin käpyjä täällä. Joitako eteenpäin sitten? No, että tekee hyvää polville tämmönen. Kyykyssä liikkuminen. Ykkönen liikkuu. Tuolla se näkyy. Violinen liikkuu vasen. Näkyy. Nyt katos jonnekin. Koiran ulkoiluttaja. Nähty. Selvittiin viholliskosketuksesta. Seuraavaksi meillä on granaatin heitto. Mikä toi oli toi keppi? Radioasemaan.
jossain täällä on myös tarkka ampuja. Vihollinen kukkulalla. Tarkka ampuja ampuu meidät tuolla. Herranjestas, mitä sieltä oikein lentelee. Ne ampuu meidät oikeesti kuolla pysyä. Tilanne on ilmeisesti. Taistelukoira havaittu. Vitsi mitä merimakkaroita. Moi! Moi! Hyökkää kimppuun! No niin, no niin. Ja moi taas teille. Se metsän eläimiä tulee. Joo. Nyt on rastit suoritettu. Vähän taisi tulla miinuspisteitä siitä granaatin heitto kohdasta ja saa nähdä, siinä ehkä meni meidän voitto, mutta who knows. Sitä drone lentoo. Vaikka mä tulinkin täysin yksin tuohon porukkaan ja osallistuin ekaa kertaa tällaiseen toimintaan, niin mulla oli tosi helppo päästä tuohon porukkaan messiin. Ja että sekin vielä, että pääs sinne metsään siimekseen pariksi päiväksi. Se oli kyllä tosi palkitsevaa, etenkin kun kaikkein parhaiten hoitettuna koko viestillisen osuutensa ja saiko suurimmat pisteet oli äänestämään ykköspartioille. Kiitos. Luokkapakettiin ja kohti kotia. Kiitoksia. Seuraava. Ai että, ja sit mökille. Ai niin, tää on tämmönen avain. Tämmösiä juttuja jäi käteen. Todistus siitä, että osallistuin tälle kurssille, MPK:n heijastin, ja sitten, koska me oltiin paras ryhmä siinä tämän päivän rastitsydeemissä, niin me saatiin tämmönen MPK:n termostaattikannu. Tosiaan kaikki noitten kurssit, mitä noi tarjoaa, on täysin vapaaehtoisia, ja ei ole väliä, jotko nainen vai mies. Jotkut kai on semmosia, että sun pitää olla käynyt armeija, mutta sit siellä on esimerkiksi semmosia kursseja, kuten vaikka intti tutuksi. Joo, mä tiedän, mulla on purkka kädessä, mutta mä selitän tän videon jälkeen. Et jos oot vaikka kiinnostunut armeijahommista tai pelastushommista tai ihan mistä tahansa, niin käy ihmeessä katsoa linkki tosta videon tiedossa. Vitsi, mulla on taas tää purkka. Videon tiedossa löytyy linkki kaikkiin kursseihin, mitä nää tarjoaa. Joka tapauksessa kiitos paljon, että katsoit tän mun villin ja vauhdikkaan viikonlopun. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro. Joo, mä vien tän roskiin.